Hei, lähdetään siitä, mitkä ovat FDL:n tavoitteet Suomessa? Monikulttuurispopulismi ja sekä islamismin että islamfilian kritisointi ja niistä asioista puhuminen, mistä vaietaan, ja myöskin foorumin tarjoaminen keskusteluun. No mitkä ovat mielestänne yhteiskuntamme pahimmat epäkohdat tällä hetkellä? Siihen riittää yksi sana, eriarvoisuus. Miten se tulee esiin? Juurikin tässä, mistä mä äsken jo mainitsin, niin se liittyy siihen hyvin paljon. No miten Suomen maahanmuuttopolitiikkaa sitten pitäisi uudistaa? No, Finnish Defence Leaguehän ei ole poliittinen järjestö, eikä me tehdä politiikkaa, mutta ensisijaisesti Suomessa tehtävän ja harjoittavan politiikan pitäisi palvella Suomea ja suomalaisia, riippumatta siitä, onko ne kantasuomalaisia tai maahanmuuttajataustaisia suomalaisia. No, pitäisikö maahanmuuttoa sallia? Totta kai. Ei maahanmuutossa sinänsä mitään vikaa olisi. No, muutamia vaan lieveilmiöitä, mihin pitäisi puuttua ja mistä pitäisi pystyä puhumaan avoimesti. Mitkä ne lieveilmiöt ovat? Muun muassa ikävä kyllä erään uskonnon mukana tuomat lieveilmiöt. Toki muillakin uskonnoilla on lieveilmiöitä, mutta tämä yksi ainoa on sellainen, josta on tullut harmia maailmalla. Suomessa me ollaan onneksi vältetty sitä vielä. Ja uskonnon nimi on? Islam. No onko FDL:llä yhteyksiä suomalaiseen puoluekenttään? Ei, meillä ei ole minkäänlaista. Me ollaan poliittisesti sitoutumaton. Mutta jos yksilötasolla katsotaan niin kuin nyt meidän pääadmin-tiimiä, niin kyllä siellä enemmistö on vihreitä. Onko teillä minkäännäköisiä suhteita perussuomalaisiin? Yksilötasolla tunnetaan tietysti, mutta ei ole minkäänlaisia sidoksia niin kuin FDL:n kannalta, eikä me halutakaan niitä. No, suunnitteletteko, että teistä tulisi joskus poliittinen puolue? Ei. Miksei? FDL on kansalaisaktivistinen liike ja se, että me ollaan poliittisesti sitoutumattomia, niin sallii sen, että meillä on hyvin monenlaisia ihmisiä. Kuinka paljon teillä on jäseniä? Sanotaanko näin, että kun sitä foorumia seuraa, niin 100 varmaan aktiivista on, jotka lisääntyy koko ajan ja naisiakin tulee lisää, joka on hyvä. Mutta on niitä reilusti yli 1000, jotka sitä kannattaa ja seuraa ja sitten saattaa, ettei ne julkisesti kommentoi, mutta on niin kuin muuten mukana siinä. No miten suhtaudutte siihen, että tiukka kantanne islamiin ja muslimeihin niin radikalisoi myös vastapuolta? Eihän me tehdä mitään radikaalia, niin miten me voitaisiin radikalisoida ketään? Koska mehän uutisoidaan, julkaistaan sellaisia uutisia, jotka on ollut kansainvälisesti tunnetuissa sanomalehdissä ja blogeissa. Uutisia, jotka kertoo islamista, mistä meidän oma media vaikenee. Ja toisekseen islamin ääri-ilmiöistä uutisoiminen ei myöskään ole radikaalia. Että miten me voitaisiin olla radikaalia tai radikalisoida ketään. Teillä on kuitenkin aika reipasta kieltäsi tuolla Facebook-sivustolla. Se on osittain mediaseksikästäkin. Mutta reipasta kieltä kuitenkin. Reipasta kieltä on, mutta vihapuhetta me ei sallita, eikä väkivaltaa, eikä väkivaltaan yllyttämistä. Ja jos sanotaan ihan rehellisesti, niin reipasta kieltä on kyllä sillä vastapuolellakin. Selvä, joo, olkoon. Selvä. Ja sitten olette sanoneet, että FDL:n kutsuminen rasistiseksi tai äärioikeistolaiseksi osoittaa alhaista mediaetiikkaa. Miksi näin? No, jos me ei kysytä meidän jäseniemme etnistä taustaa, uskontoa, poliittista näkemystä tai ylipäänsä yhtään mitään, niin miten me voidaan olla rasistisia? Ja koska meillä ei ole minkäänlaista poliittista agendaa eikä me ole sitoutunut mihinkään puolueisiin, niin miten me voitaisiin olla äärioikeistoa? Minkälaiset suhteet teillä on esimerkiksi Englannin EDL? EDL on meillä ollut innoittajana tietenkin, missä syystä Finnish Defence League syntyi, mutta me ollaan täysin itsenäinen järjestö, itsenäinen yhteisö, mitä nyt termiä nyt käyttääkin tässä, mutta tokihan me pidetään hyviä suhteita yllä ja pyritään yhteistoimintaan ja uutisointiin samoista asioista ja niin edelleen. Voisitko ajatella, että tästä Euroopan Defence-liigasta, niin siitä voisi tulla tällainen yhteinen kattojärjestö eri maiden Defence-liigoille? No siihenhän me pyrittiin, minkä takia Aarhusissakin tämä tapaaminen oli, että me tutustuttaisiin kasvokkain ja järjestöt ja ihmiset tapaisi ja vankka pohja syntyisi tälle verkostolle. No minkälaiset kokemukset jäi tuosta Aarhusin reissusta? Erittäin hyvät puheet, oli erittäin hyviä ja siellä oli läsnä meidän lisäksi, siis Defence-liigoiden lisäksi myöskin monia muita counter-järjestöjä, niin kuin EFI, Political Incorrect Saksasta, joka on hyvin tunnettu, jopa saksalaiset poliitikot siteeraa heidän sivuiltaan. Sitten siellä oli Stop Islamization of Europe, Stop Islamization of Norway, ja mun käsittääkseni niillä pari paikallista tanskalaista poliitikkoa, joka on tähän, niin kuin, ottaa kantaa tähän ongelmaan. No te hiukan radikalisoitte sitten tuota vastapuolta.
No me ei voida sille mitään, minkälaista edes Antifa on. Et kyllähän kaikki sen tietää, mitä Antifa on. Eikä nehän nyt kapinoi suurin piirtein kaikesta, niin se saa kapinoinnin syyn. Että siinä ei hirveästi ole logiikkaa siinä touhussa aina. Ja jos niin kuin tosiaan se tapahtumakin seurassa olit sillä paikalla, niin yli 80 pidätystä Antifaan ja vastapuolen puolelta ja meiltä ei yhtään. Oliko yksi sen takia, että puolusti itseään? Minkälainen mies tuo Tommy Robinson, liikkeenjohtaja? Tommy Robinson on hyvin karismaattinen esimerkiksi. Mä en ole häntä tavannut aikaisemmin livenä. Ja tietysti olen ollut yhteydessä sillä lailla, en suoraan, mutta meillä on yhteyshenkilö, me pidetään yhteyttä. Niin hän oli paljon pienempi, mitä mä olen niin kuin kooltaan. Mutta hirveän siis ammattitaitoinen nykyään esimerkiksi mediassa. Ja hyvin semmoinen suora ja hirveän oikeat asenteet, että kaikkea muuta sitä, mitä hänestä väitetään kyllä. Negatiivisia siis. No mitä mieltä FTL:ssä ollaan Jussi Halla? Me ei oteta kantaa politiikkaa, koska me on linkitytty sinne. Ja sitten tämä Vimonen tuosta, niin no miksi toimintanne on näin salamyhkäistä? Vähän tätä kirjeenvaihtoa ja muuta. No salamyhkäistähän me ei olla mitenkään. Et sehän on ihan fakta, että monen islamkriitikon on pakko pysyä anonyyminä ihan turvallisuussyistä, että voi turvata oman perheensä ja lähipiirinsä ja ettei päädy siihen samaan kuin Theo van Gogh. No mikä tuo Århusin sanoma oli, jos tiivistät sen pariin lauseeseen? Århusin sanoma oli aika pitkälle se, että me todellakin tehdään yhteistyötä ja me ollaan niin kuin yhdistämässä voimavaramme ja meitä on monta ihmistä, joka on samalla asialla ja hyvin monenlaisia ihmisiä ja monenlaisia yhteisöjä. Ei pelkästään näitä niin kutsuttuja defense-liikejä, vaan just näitä enemmän akateemisia niin kuin political incorrect. Niin me tavattiin ja me toimitaan yhteistyössä, ettei me olla erillisiä järjestöjä. No mikä sinut on saanut mukaan tähän liikkeeseen? Poliittinen korrektius, mitä Suomessa on, eli uutisointi on hyvin yksipuolista, eli niin kuin hiljetään ja vaietaan niin kuin näistä negatiivista puolista ihmisille ei kerrota totuutta, koska mun mielestä henkilökohtaisesti mun mielipide se on, että ihmisiä aliarvioidaan sillä, että mitä suojellaan joltain uutisella, että ei syntyisi pahaa verta. Mun mielestä se olisi rehellisempää uutisoida kaikesta niin kuin asiat on. Ihminen saisi itse muodostaa sen mielipiteensä, eikä joku isoveli valvoo ja päättää, mitä ihmisten pitäisi ajatella. Muutama tai sanotaan näin, että vastaus haluat. Rasismin tutkijat, osa rasismin tutkijoista sanoo, että EDL ja FDL ovat rasistisia liikkeitä, äärioikeistolaisia liikkeitä, niin mikä sinun viestisi on heille? No mä äsken tuossa vastasinkin jo, että se on aika vaikeaa niin sanoa meitä kummallakaan termillä, vaikka ne jatkuvasti mediassa käytetään. Se on aika, niin kuin sanoin, mediaetiikan vastasta uutisella meistä näin, koska meidän järjestö, siis ihmiset on eri värisiä, ne edustaa eri uskontoja, ne edustaa erilaisia poliittisia kantoja, jopa seksuaalivähemmistöjä, mihin kuuluu jopa muslimeita. Niin miten me voidaan olla rasistisia tai äärioikeistoa? Esimerkiksi me tuetaan Israelia, koska se on demokratian majakka siellä jossain, missä tuntuu menevän vähän, sanotaanko näin rumasti, vituralleen asiat. Niin miten me voidaan olla rasistisia tai äärioikeislaisia? Meidän tapaamissakin on valokuvia, sillä heilu Israelin liput. Eihän äärioikeiston tapaamisessa semmoista tapahtuisi. Mitä mieltä olette sosialismista, kommunismista? No me ei oteta yhäkään siihen politiikkaan mitään kantaa, mutta kaikki fasistiset ideologiat on demokratiaa vastaan. Ja kommunismi kuuluu niihin, niin kuin natsismi ja myöskin islamin äärimuodot. Hyvä, kiitoksia. Oikein hyvä. Oletko tiesit semmoinen kuma kun